tultiin kauppareissulta himaa ja menikin vähän pitempään tänään. Ja tämä on Tsumppa valmennaja. Tsumppana toimii Kulta-Katriina, tummempi tumma, pahtoaste 4. Joo, meni vähän pitempään kaupoilla, kun piti uudet housut ostaa. Niin. Joo, sitten kaveri kävi kahvilla tossa yhdessä välissä. Ja. Taas oli 3 säkin kai, jotta tulla himaan, niin oli aika moista ylämäkeä taas. Niin. Joo, katsotaan Lidlin kassi ekana ja pari säkkiä noita eukalyptus menthol namuja, sitten yksi perinteinen muukki iltatsumpan kanssa, sitten oli seelissä paistettu silakka piffiä, sitten oli pyttipannu -30 ja sitten oli vielä noita Wunderbaumeja. Wunderbaumeja oli seelissä vielä ja toi vähältä 8 euroa, toi 8 euron luokkaa toi Lidlin kassi. Joo. Sitten katsotaan Prisman kassiin ja kotimaiset kevyt maitoa, kotimaiset rasvatot maitoa, sitten aktiivia mustikka, jogurtti, sitten rempaa, kanakeittoa, kotimaiset kirjoja, kiusaus, ok, kanaviilokkii. Sitten saadaan sitten lihakaalilaatikkoa, sitten palkkan kevyt versio, sitten reissumies kauraleipää, tällä kertaa sitten perhesalaatti sekoitus, Hesen valkoiset sipulit soossi, sitten kuorotettu juusto, sipulin makuiset lohkoperunat, pari säkkiä, saunajuomat, pelijuomat tuohon. Prismasäkki oli 40 luokkaa ja tai ruokapuoli, säläpuoli. Sitten tulee Prisman noita loppuja ja herkkupuoli vaikka. Föserin Pantteri Originelli, sitten oli Harivolt tullut tämmönen joku uusi Peaches, namupussi testinkiin, sitten Rempon Toffee tulttiin. Tänään taas kattelisi ja eineksen hintoja kattelin, niin melkein joka tuottaja siellä tullut semmonen 30-40 senttiä lisää. Et lähtenyt ihan lapasesta toi hintojen nousu. Sitten vielä Prisma säläpuoli. Domestoksen sitruunan tuoksunen WC raikastin, sitten no, talouskäsineet. Sitten palkoisia jätekasseja 20 kappaletta ja sitten 10 kappaletta noita biosäkkejä. Ja. Joo, sitten viimeinen löytö, niin löytö tämmöiset Helly Hansenin vedenkestävät housut, niin OVH-hinta oli 90 luokkaa ja nyt me lähti 63 euroa, niin mä oon nyt noit lykännyt tässä melkein vuoden verran näitä housuja ostoa tuon syyskäyttöön, niin nyt ostettiin sitten pois. Eikä siinä muuta kummempaa, että oikein hyvää viikkoa taas kaikille ja tjommoro.